Mä oon Diide Metzgyn ja mä toimin digitaalisen sisällön tuottajana. Ja mä oon nyt toiminut yrittäjänä muutaman vuoden. Mä aloitin mun blogin kirjoittamisen vuonna 2012. Ja oikeastaan siitä aika nopeasti sitten harrastuksesta tuli työ. Eli mä oon Emilia Sinkkonen ja mä oon tässä nyt reilu puolitoista vuotta toiminut by Diidem-konsernin toimitusjohtajana. Kyllä. Eli käytännössä siis mä hoidan yhteistöiden koordinoinnin ja niihin liittyvän neuvottelun. No Zoner hoitaa ja ylläpitää sen kaiken teknisen puolen, mitä sivustolla tapahtuu, että me tuotetaan sinne sisältöä, mutta sitten voimme aina kääntyä Zonerin puoleen, kun on tarvetta. Joo, meille suositeltiin itse asiassa Zoneria ja me oltiin katsottu muutamaa muutakin paikkaa, niin kuin googletettu. Se oli tosi epäselvää se niin kuin info, mitä löytyi siihen liittyen ja sitten meillä oli aika semmoinen pieni paniikki ja sitten me onneksi kuultiin tästä Zonerista. No mun mielestä meillä siis toimi tosi hyvin kommunikointi meidän kanssa, että me aina saatiin vastaus asioihin, mitä me mietittiin tosi sillain nopeasti. Ja... No yhteistyökumppaneiden kohdalla niin aina tietysti, että arvot kohtaa omaa arvomaailmaa tai että se palvelu on, että uskoo siihen ja että se on semmoinen, mitä itsekin niin kuin ostaisi oikeasti. Tyytyväisiä ollaan Zoneriin. Voimme suositella lämpimästi Zonerin palveluun.